Eli Serial 1 pyörän jarrujen keskittäminen. Eli kun jarru pyörii ja kuuluu hankava ääni, niin silloin jarrulevy ei ole täydellisesti jarrupalojen välissä, vaan se on toiselle puolelle painottunut ja se tämmöisellä hankauksella sitten ilmaisee yleensä itsensä. Mä oon nyt kääntänyt pyörän ylösalasi, jos on huoltoteline, ehdottomasti tehdään siinä. Tässä tapauksessa mä oon laittanut vähän paitaa tai kangasta pehmokitta tuonne Prosen kauko-ohjaimen alle, koska se on näyttö alaspäin. Ja tää tyyli toimii kaikkiin Serial 1 malleihin ja oikeastaan polkupyörään kuin polkupyörään niin hydraulit levyä. Elikkä jos pyörässä rengasta pyörittämällä kuuluu hankkaus, niin voidaan päätellä, että jarrusatula ei ole suoras jarrulevyyn nähden. Asian pystyy tarkistamaan täältä ihan katsomalla tuolta satulan läpitte. Elikkä kun silmämääräisesti todetaan, että jarrulevy ei ole jarrupalojen välissä. Tähän on hyvin yksinkertainen korjaus. Taas yleistyökalu, mikä tulee Serial 1 mukana. Ja tää toimii taas kaikkiin pyöriin tää tyyli. Ensin kannattaa katsoa, että etuakseli on kunnolla kiinni, että saadaan tarkka tulos. Ja jarrusatulan pultit otetaan irti, tai ei irti vaan löysälle. Niin, että saadaan jarrusatula heilumaan vapaasti. Eli sitten kun jarrusatula on löysätty, niin etujarrusta painelemalla huomataan, että jarrusatula hakee itse keskikohdan. Senkin voi silmämääräisesti katsoa. Sieltä vähän näkyy männän reunaa. Niin tarkistaa, että kumpikin liikkuu ja sitten kun ne kumpikin liikkuu, sitä voi vähän pyöritellä ja hakea sitä keskikohtaa hitaasti jarruttamalla. Pidetään jarru jäntisti pohjassa ja haetaan pultteihin. Eli jarru pohjas, jarrusatula siinä hyvin keskellä, pikkuhiljaa lähtee kiristämään ruuvia kerralla. Jos vetää yhden ruuvin kerralla kirjaille, niin se voi vääntää sen vinoon, eli vähän kerralla. Ja koko ajan jarru tosiaan painettuna jämtisti. Niihin sopiva kireys. Eli nyt kun on saatu jarrulevy hyvin hiljaiseksi, mutta se voi jostakin yhdestä kohdasta vielä raapasta jarruun, niin kuin tässä huomataan. Sillä ei käytännön merkitystä ole, pyörällä voi ajaa ja se on varmasti hyvä, mutta tarkka korvaasinti ja ymmärrys ja häiritsee, niin sitten voi ottaa ihan, tähän on siis oikeatakin työkaluja, mutta tämmönen jakava toimii täysin hyvin. Katsoo vaan, että siellä on pinnat kutakuinkin puhtaat. Eli kuunnellaan missä kohtaa se raapasee. Tuossa. Sitten me nähdään kummalle puolelle se raapasee. Nyt se ottaa sisempään levyjarruun. Pidetään kohta mielessä. Ihan vaan kääntämällä. Vähän kerralla kokeillaan. Vielä ottaa jostakin tuosta kohtaa. Erittäin pienesti ottaa tästä. Käytännössä on jo hyvä. Mutta jos haetaan täydellisyyttä, niin täysin hiljaa. Ja pyörän jarrulevy nyt kun on vaan pari milliä leveä, niin tätä suoristusta tai siis tuota pientä tietyssä kohdassa hankausta voi toki ilmestyä ajon kanssa. Kun jarruttelee lujaa, jarru voi kuumennuttua, mennä vähän vinoho, kierho ja jos siihen tulee joku osuma pienesti, voi vääntää. Elikkä
käytännössä, jos se yhdestä kohtaa tolleen narahtaa, niin ei ole käytännön merkitystä, mutta jos haluaa hakea täydellisyyttä, niin tällä keinolla sen saa helposti.